Kuinka tässä nyt näin kävi? Kuka töni ja ketä töni? Kuinka tästä selvittiin? Stinkö tää ollenkaan? Ja on Suomen autoa tuleva? Siitä kyllä hyvä tullut. Muun muassa näin kysymysattauksia 10 minun videonauhalta, jo kuvateksensi ahven vauhtipeviltä, jota perheilu oli varsin rutinoinnisesti ja järjivät riksi ja ehkä mursikin. Nämä kuten ylläkin autourheilutapahtumat aloitettiin katsauksella, jossa muita autoja ykkösellä. Ensisijaisesti katsoksessa teknistetaan autojen varus ja ajoitus. Tässä ovat harjoituskierrokselle lähdössä formula-autot, joita oli mukana 3 eri luokassa. Kaikkia järjestäjät ovat vahvuttaneet jopa 18 eri luokkaa. Tässä ovat vuorollaan ryhmä A:n alle ja yli 1660 senttimetrin vakioauto. Tässä on lähdössä Formula Fordi sekä Formula VP 1300. Mukana olivat jälleen Turbo Volvo täysin ruotsalaisedustuksella. Tämä Volvo-luokka on yksi monista niin sanotuista merkkiluokista, jotka perustuvat tasaväkisiin kilpailuun. Uutuutena näillä vauhtipäivillä olivat Supersalon-luokan autot, jotka ovat varsin näyttäviä vapaaviritteisiä autoja, joissa moottorit ovat jopa 600 hevosvoimaisia. Supersalonien korit ovat lähes poikkeuksetta muovisia, jonkin vakioauton koria muistuttavia, kuten tämä Opel Mantaksi ristitty putkikehikon ympärille rakennettu kaunotar. Kamerat olivat jälleen mukana, tällä kertaa vahvasti suomalaiskuljettajien ohjaamina. Ennen vallan ruotsalaisten hallitsema luokka on tullut Suomeen ilmeisesti jäädäkseen. Lady Minit olivat myös mukana, vaikka tässä esitelläänkin vain luokan alkupuolet. Heitä oli mukana 15, joista vain 4 oli Suomesta. Mukana olevista luokista ehkä vanhimpana olivat ryhmän 5 autot, joista tosin osa on jo uuteen B-ryhmän luokiteltu. Perjantaipäivän lopuksi ajoivat juniorit vielä omat harjoitusaikansa sunnuntain lähtöä varten. Junioriluokkia oli kaikkiaan 5, jotka kuitenkin ajettiin yhteislähtöön. Kun jossakin luokassa on vain 3 lähtiä ja tuntuu kyseenalaiselta ajattaa sellaista luokkaa yleensäkään. Harjoitusten jälkeen autot jätettiin piltuisiinsa odottamaan seuraavaa päivää, jolloin itse kilpailut alkavat.
Osa autoista oli heti valmiina kilpailupäivän koitoksiin, osa taas ei. Joku nukkui Aulangon hotellissa, joku taas auton alla. Lauantai-päivän valjettua oli vuorossa ensimmäinen varsinainen lähtö, ja Tampereen uvan täsmällisyydellä Formula Super V, Ford 2000 ja Formula 3 aloittivat renkaiden lämmittelykerroksensa muutamaa minuuttia vaille 13. Mukana tässä luokassa olivat numerolla 1 ajavat Tuomo Alitalo, numerolla 3 Hans Koch, 4 Reima Söderman, 5 Pertti Lievonen, 6 Paavo Kukkonen, 8 Keijo Pönkkä, 10 Harri Rindel, 11 Terho Kuparinen, 15 Jorma Airaksinen, 18 Kai Lindström, 21 Teuvo Sammal, numerolla 9 Leo Hatjasalo ja 23 Juha Kankfeldt. Ja samassa he lähtivät. Harjoituksessa autonsa rikkoneen Leo Hatjasalo Veimaksi ei startannut takarivissa oli tunnelmaa. Parhaan lähdön sai Tuomo Alitalo, jonka perään ampaisi Jorma Airaksinen. Numerolla 3 Hans Koch ja 4 Reima Söderman tulivat lähtösuoran päähän rinnakkain kolmansina. Ensimmäiseltä kierrokselta tultaessa Alitalo näytti jo ylivoimaisuutensa. Ja tässä poistuu yksi näiden kisojen epäonnen sotureista Leo Hatjasalo varikolle. Tämä kolmikko antoi päivän ensimmäisen lähdöllä sen todellisen kilpailutunnelman, mitä näitä kilpailuista aina kaivataan. Kierroksesta toiseen Koch, Söderman ja Nurminen taistelivat keskenään kolmannesta sijasta, kunnes Södermanin Lapon Immars rupesi oikottelemaan, jolloin hän joutui jättäytymään kolmikosta taakse. Tässä numerolla 1 Tuomo Alitalo, joka ajoi heti päivän aluksi uuden rataennätyksen 1.19.63. Vanha Ahveniston rataennätys on niinkin vanha kuin Jack Pathamin tuolta. Tässä numerolla 10 Harri Rindel. Päivän ensimmäisen startin voitti Tuomo Alitalo. Toiseksi tuli Jorma Airaksinen ja kolmanneksi kovan kilpailun päätteeksi Hans Koch. Ja numerolla 10 Harri Rindel sijoittui tässä lähdössä 8. Ja lähtö 2 valmiina. Eturivissä Esa Salonen Ford Escort, Jaakko Markkula Mitsubishi sekä Jari Pekkala Alfa Romeo.
Toisesta rivistä hyvän lähdön sai Jari Sukava Kamarolan. Perässä lähtevät ryhmä A:n alle 1150, joista parhaiten lähti jälleen Raimo Mäkelä. Jasu Markvan myöhätyi lähdössä jääden pääsuoran päässä 7. Mutta mitä tapahtui Suolenkille noustaessa? Tuuri Renkosen eskortti syöksyi pitkin suojavalle, josta se kimposi muiden sekaan saaden aikaan melkoisen hässäkän. Valitettavasti kuvaajilta on alue kielletty, joten tilanteesta ei ole enempää kerrottu. Suolenkiltä tultaessa tilanne on ensimmäisen Esa Salonen, toisena Jari Pekkala, kolmantena Jari Sukava ja neljäntenä Jassu Markku. Ilmeisesti mäessä on vielä autoja poikittain, kun kerran siellä liputetaan. Ensimmäisenä maalipulle siis Esa Salonen, toisena Jari Pekkala ja kolmantena Jaakko Markkula Sukavan Kamaron renkaan rikkoon. Tässä poistuvat näyttämöltä sitten Varikkomäkeen törmänneet autot. Siinä Viikin Alfakin koko lailla kärsineen näköisen. Vuorossa lähtö 3. Vakioautot ryhmä A alle 1600 senttiä. Lähdössä syöksyi keulille Juhan Koskinen ja hyvän lähdön saanut Arto Lähteenmäki Simkallaan. Golfien perässä Avancerit rinnakkain ottavat mittaa tosistaan Joona Räikkönen ja Lae. Koivukari Toyotalla jäi pahasti lähdössä. Pieni sadekuuro kasteli radan ennen lähtöä ja jotkut yrittävät kikkaa GG1 eli lähtevät slikseillä, niin oli hässäkkä valmistajassakin. Lähteenmäki pyörähti tosin tyylikästi pois toisten edestä ja Leifvik parkkeerasi suoraan penkkaan. Ensimmäiseltä kierrokselta tultaessa Golfilla oli kolmosjohto, Koskinen, Kangas ja Niskanen. Parhaana ei-golfina eli neljäntenä tuli Hannu Joona Ralli Avancerillaan. Tämä järjestys säilyykin sitten maalilipulle saakka. Lähdössä 4 oli tunnelmaa. Autoja viivalla yli 20. Tällaisia lähtöjä kaivataan. Kyseessä Formula Ford 1600 ja Formula VV 1300 yhteislähtö. Parhaan lähdön ottaa Jari Haavisto, toisena Matti Sarila ja kolmantena Jari Koiran. Tilanne ensimmäiseltä kierrokselta tultaessa pysynyt lähdön jälkeisessä järjestyksessä.
Jari Koiranen suorittaa todella tyylikkään ohituksen imusta nousten toiseksi. Sijoista 6-9 käydään tiukkaa taistoa, jonka lopuksi Aaron Kotilainen voitti. Numerolla 30 Heikki Myllymaa kauniilla valkoisella kamerapistekaimarillaan. Ja tässä lähdön voittaja Jari Koiranen. Supersalonien ensimmäinen startti on valmistautumassa. Mukana ovat Suomesta ainoastaan Nils Gustav Wijk Kemarilla, Jokke Kallio Ritmolla ja Timo Makkonen Caprilla. Ja lähtöön on aika 30 sekuntia, ilmoittaa lähettäjä. Eturivistä starttasivat Jyrki Pah, Wijk ja Bo Rydström. Ennakkosuosikko Peter Nordlanderin Camaro samoin viivaalle tasoi takana lähtiöille ihmettelemistä. Nordlanderin Supersalon Camaro kehittää 600 hevosvoimaa, ja kun painokin on saatu pudotettua lähelle 1100 kiloa, niin 200 kilometrin huippunopeus pääsuoran päässä on mahdollista saavuttaa. Kun Supersalon luokkaan lähdetään rakentamaan autoa, on valittavana 2 eri tietä. Voit valita jonkin käyttökelpoisen korin, johon laitat sitten alkuperäisen moottorin tilalle täysin erimerkkisen ja huipputehokkaan moottorin. Toinen vaihtoehto on valita sellainen ajoki, jossa jo alun perin on suhteellisen tehokas moottori, jota sitten viritetään edelleen entistä tehokkaammaksi. Tällaisia merkkejä ovat esimerkiksi Camaro ja Porsche.
ensimmäisen lähdön voitti Tampereen oma tyttö Toini Laakso Duckhams Cooperillaan. Tämä lauantai-päivän päätteeksi jaettu kamaroiden ensimmäinen erä oli ehkä päivän parasta katsottavaa tasaväkisen kilpailunsa ja runsaan osanottonsa vuoksi. Ensimmäiseltä kierrokselta tultaessa Jokke Kallio johtaa, toisena Robert Lappalainen. Tässä vaiheessa Robert Lappalainen onkin sitten päässyt Jokesta ohitse ja vetänyt jo jonkin verran kaulaa. Mutta Jokke yrittää tosissaan pitkään sladin. Tässä numerolla 16 Olli Virtanen. Ja oho, sinne meni. Ei tarvitse yrittää pysyä perässä, kun ei pysy. Ja taas on lippumiehillä töitä. Ensimmäisen kamarolehden voitti Robert Lappalainen, joka oli vain 20 sekuntia Jokke Kalliota nopeampi. Kolmanneksi kiirehti Olli Virtanen varmistaa kolmoisvoiton Suomeen. Kamarolähtö oli niin vauhdikas, että yleisökin poistui vasta maalilipun heilahdettua. Sä oot, Jassu, ajellut jo melko pitkään. Kuinka pitkään? Jaa, ensimmäiset ratakilpailut 71 ja sitä ennen jo ST-ajoa, siis autosuunnistusta ja rallia ja maastoajoja sitä ennen. Mikä sai sut innostunut erityisesti tähän rata-autoiluun? No, tällä hetkellä mä oon keskittynyt vaan rata-autoiluun, mutta kyllä mä vieläkin ralliohjelmassa pidän, mutta rata-autoilu on ehkä hiukan edullisempaa kuin rallit, ainakin tänä päivänä. Mikä saa ihmisen miettyyn tähän autourheiluun? Nyt ennen kaikkea tähän rata-autoiluun näitä suorituspaikkoja on niin äärettömän vähän Suomessa. Jaa, mä uskon, että siinä on kuitenkin se miestä vastaan ajaminen tuolla yhdellä viivalla ja katsotaan, kuin se sakkipeli siellä radalla pelataan. Rallissa ajetaan yksinään kelloa vastaan yön pimeydessä. Tämä on kai sillä tavalla mukavampaa ja kuin mä sanon, antavampaa. On sunnuntai-päivän vuoro ja perheetkin ovat jälleen suuremmalla väellä mukana. Tässä yksi esimerkki kekeilmiöstä. Kyllä olivat pojat innoissaan, kun pääsivät lähes oikeata formulaa ajamaan. Siinä vanhemmatkin katselivat kateellisina, tai ylpeinä jälkikasvun uusista mahdollisuuksista. Tunnelma tiivistyy. On aika käynnistellä koneita. Supersalon autojen koneita ei vaan niin vaan käynnistetäkään. Siihen tarvitaan apumies. Sunnuntain ensimmäinen lähtö on tapahtunut ja kärkeen syöksyryhmän 5 isossa luokassa Nils Gustav Wijk-Marillaan. Perään lähtevät ryhmän 5 alle 850, joissa parhaan lähdön sai Intilä Pentti Rantavuori ja Arto Männistön PSP:ssä. Tämä oli taas yhteistettynä varsin värikäs.
Pikkuluokan auto oli mukana 15, kun taas eturivistä lähteneillä alle 2-litraisilla oli mukana vain 4 lähteä. Ensimmäiseltä kierrokselta tultaessa on Arttu Männistö numerolla 2 onnistunut hoittamaan Rantanurmen Hannu Pohjolan tulossa 3. Toisen luokan kärki on vielä hyvin koossa. Erittäin tasaväkisen tuntuinen luokka tämä alle 850 luokka. Nils Gustav Vikkemarilan ajelee omassa yksinäisyydessään ison luokan kärjissä. Pikkuluokassa tilanne on taas muuttunut. Hannu Pohjola johtaa Männistön ollessa toisella. Oli Virtanen ajelee tässä numerolla 4 luokan puolivälissä. Pikkuluokan voittajan liputettiin maaliin Hannu Pohjola. Toiseksi kiiruhti Markku Salonen Stiltolla ja Arto Männistö oli 3. Seuraavana oli vuorossa ryhmä 5 alle 1300 set, joka on jo pitkään ollut yksi suosituimmista vakioautoluokista Suomessa, ja niin tälläkin kerralla. Nyt on mukana 30 autoa, joista eturivissä lähtevät perjantaina aika-ajojen perusteella Risto Autio numero 42, Matti Mäkinen Fiat Ritmolla ja Mikael Ehnruth Morrisella. Kierrokset nousivat ja lähtö tapahtui. Hyvän lähdön sai myös Jukka Peltteri Rellulla, joka lähtökahinnoissa toisten takaa nousi 3. Tässä numerolla 65 Mark Kuusijärvi ajautui liian jyrkkään kulmaan, josta seurauksena pakollinen piruetti. Onneksi toisten refleksit pelasivat ja yhteen ajoilta vältyttiin. Ensimmäisen kierroksen jälkeen ovat eturiviläiset pääsemässä karkuun järjestyksessä Autio, Mäkinen, Ehnruth. Numerolla 52 Matti Mäkinen jahtaa tiukasti johtavaa Autiota, ja Mäkisen kanssa seuraa yhtä tiukasti Ehnruth. Viidennestä sijasta käydään vähintään yhtä tiukkaa kamppailua, jossa Pelttari johtaa noin 5 metriä Salonen Aution nähden.
Fiatilla on aloittanut hurjan nousun tästä lopulta 9. Lähdön voitti ylivoimaisesti Risto Autio matemaattisen ritmin rikkoon. Vuorossa on Korina Boodin PM-kilpailu. Kyllä tässä lähtee tämän kerroksella numeroilla 16 Kotilainen ja 19 Riu Saarimäki ja Nikkilä. Formulat ajavat 10 kierrosta. Tässä ensimmäisen kerroksen jälkeen johdossa oli Jari Haavisto, jonka tiukassa tuntumassa tulee Heikki Mustonen. Jari Haavisto voitti ja Matti Saarila pääsi kiilautumaan toiseksi. Mustonen oli 3. ja Kotilainen 4. Pulkkinenkin suorastaan intoutui nostalgiseksi nähdessään tämän 2 rajun kamppailun. Kisojen 13 lähes on edessä ja kamarotaan taas paikkailtujen ensimmäisen erän jäljiltä kiireellä kuntoon ja näin on saatu 12 kamaroa viivalle. Hyvän lähden ottaa myös Olli Virtanen, joka tässä yrittää väkisin kilautua Robert Lappalaisen sivulle. Mutta ajautuu ulos eikä pääse ohitse. Lähtöä johtaa vallan ylivoimaisesti luokan maantuoja Robert Lappalainen. Mutta toisesta sijasta käydään tiukkaa kilpailua. 3 auton rypälle perittää Olli Virtanen numerolla 16, mutta liukuu ulos ja joutuu päästämään Ruotsin Johanssonin edelleen onnistuen kuitenkin pitämään jokin takana. Järjestys on edelleen sama, mutta vauhti on kasvanut tai pito vähentynyt. Johansson lennättää ilman pölypilven jo läpi liian ulos ajautua. Virtanen sukeltaa hiekalle toivon, että isompia eteitä ei olisi. Ei osu, ampautuu yli radan. Törmää kaiteeseen. Näemme saman tilanteen uudelleen. Virtanen ajautuu pölypilveen ja siitä syöksyi radan ylitse toiselle puolelle törmäteen kaiteeseen. Onneksi kaiteen takana ei ollut yleisöä.
Erittäin hyvä. Ja niin ovat jälleen vuorossa Lady Minit. 15 minit on jo lähdössä ja kärkien syöksyi Ruotsin Åsa Johansson. Lady Minit ajavat 8 kierrosta, kuten suurin osa muistakin luokista. Ensimmäiseltä kierrokselta ollaan tulossa ja Åsa johtaa toisena toinen. Suomalaisina ovat mukana tässä Lady Mini-luokassa tällä ahvenistolla Toini Laakso, Sinikka Parkkinen, Minna Sivankorva ja Pirjo Asikainen. Toini yrittää vähän väkisin päästä Ruotsiin Åsa Johanssonista ohitse, mutta tiukkaa tuntuu olevan. Mutta yhtä tiukkaa kamppailua käydään kolmannesta sijasta. Tosin kärkikaksikon takana. Tässä numerolla 20 Minna Sillankorva. Ai. Minna hiukan työnsi kilpasisartaan Pirjo Asikaista siinä, mutta hyvin oli Pirjolla homma hanskassa. Lady Minit olivat jälleen siis kahden kamppailu. Luokassa erinomaisesti koko kauden ajanut Tampereen oma tyttö Toini Laakso onnistui lopulta ohittamaan Åsa Johanssonin, joka tässä onnittelee Toinia hyvästä kisasta. Kamaromiehillä on vielä yksi erä ajamatta, joten mekanikoilla riittää karsinasta. Väliajoilla tehdään välillä ihmeelliset remontit. Niin on jälleen superautojen vuoro esiintyä. Letkaa vetää Jyrppa Himantala. Perässä Rydström Kamarolla, sitten Nordlander Kamarolla. Lindström Fiatilla. On Volvoa, Capria, Pemaria, Imppiä, NSUta ja niin edelleen. Kuvan Mersu ei kuulu luokkaan, muuten kuin samaan hitaluokkaan. Lähdön järjestelijät näyttävät kätevästi näin kauaksi näkyvillä pahvilapuilla, mihin kenenkin tulee sijoittautua. Kierrokset nousevat. Lähtö tapahtuu. Yllättäen raskas Kamaro irtaantuu ripeimmin ja siirtyy johtoon. Toisena Jyrppa Himantalaan. Viikärkky siellä neljäntenä, tiukasti kolmatta sijaa. Ja Tuikkaakin ohitse. Kauan ei Rydström ehtinyt näköjään johtoasemassaan olemaan, sillä sieltä tuotettiin kuin valmitissa konsanaan. Ja Bahi siirtyi johtoon. Viikilä lähti heittelettimään ja Nordlander kuittasi.
Ja Rydström hävisi jonnekin saunalenkille ja Nordlander nousi toiseksi. Ja taas on johtoa vaihdettu. Ilmeisesti Puolan johdossa on jotain vikaa, vai miksei pahin Opel liiku ensimmäisen takin mukaisesti. Luokan voitti Nordlander pahin ollessa toinen, mutta voittaen kuitenkin yhteispisteessä. Viikaisi hienosti kolmanneksi. Lähtö 16 oli PM-ryhmä A-startti. Siinä parhaan lähdön sai Ruotsin Thomas Lindström Turbovolvo. Pekka Vesenterä ja Markula antaessa parhaan vastuksen. Lähtökiihdytyksessä Vesenterä yritti tosissaan päästä edelleen. Pekkalan Alfa ja Markon triumfi osuivat toihinsa, jolloin Markku pyörähti ja Pekkala eli pitkin radan reunaa. Kanges ja Sukava joutuivat saman kolarin uhreiksi. Kuvasta tosin Kankaan ja Markan. Kolarin jälkeen Ruotsin Pettersson pääsi kiilaamaan kolmanneksi ennen Jassu Markkulan Mitsua ja Pekkala putosi viidenneksi. Kolarisummaan myöskin osunut Dahlgren Sirkolla nousi lopussa näyttävillä ohituksilla 8. tilalle ennen taisteluparia Joona Koivukolle. Thomas Lindström voitti lähdön vakuuttavasti ennen Vesenterää ja tiukasti toista tilaa tavoittelevaa Markulaa. Ja näin on tapahtunut kamaroiden viimeinen startti. Siinä keuluili syöksyi Robert Lappalainen saadettäensä Kallionjoki. Jokeen onnistui ohittamaan Lappalaisen ja voitti viimeisen erän. Mutta yhteispisteessä Lappalainen kuitenkin veti pidemmän korvan. Kolmanneksi yhteispisteessä pääsi rajusta törmäyksestään huolimatta Olli Virtanen. Näin suomalaiset ottivat kolmoisvoiton.
Johtaja Jokke Kallio avustajineen ja tässä yhteiskilpailun voittaja Robert Lappala. Päivien viimeinen lähtö oli junioreiden yhteislähtö. Luokkia oli 5, joissa kussakin keskimäärin 4-5 autoa. Eturivistä lähtivät ryhmään 5 alle 1300, joissa kärkeen syöksyivät aivan rinta Pertti Kurksuomi ja Kristi Kämäräinen. Tuo kuitenkin pääsuoran päässä antoi periksi Ruusun Minillä ajatella Kurksuomi. Johan Dahl relullaan suoritti pakolliset kuviot ja lähti uudelleen tavoittelemaan kärkeä. Tässä tulevat aivan rintarinnan Lasse Saarinen ja Esa Aalto, jotka kamppailevat ryhmän 5 alle 850 herruudessa. Saarisen voittaessa tänään. Tässä numero 64 ison arvokilpailija Heikki Soinko tulee rallisportillan ratautoilun kiemuroihin. Mutta mitäs kisajohtaja Kurkisuoni nyt yrittää? Täällä saisi kyllä liikennesääntöjenkin vastaisesti johtaa myös oikealta, ettei tarvitse spoilerita rikkoa, mutta hyvinhän tästä selvittää. Pertti olisi yleisessä SM-luokassa sijoittunut loppuajallaan 13.00.15 7, joten ei aivan hiljaista ollut tämäkään kyyti. Vielä piti Olli Mäkisen vanhaa säikäyttää ja menettää mahdollinen toinen sieltä tähän piruettiin. Jukka Lehtovara hallitsi ryhmän A:n isoa luokkaa eskortilla numero 63 ja Harri Pöntinen allekotkuussarasia postilla numero 5 62. Lasse Saarinen pitää edelleen johtopaikkaa ryhmä 5 alle 850, mutta hyvän vastuksen antaa Esa Aalto. Junilien vielä päristellessä viimeisiä kierroksia olivat muut kilpailijat
kilpailijat jo purkamassa kalustoaan kotiin lähtöä varten. Yleensä ne tosin kootaan, mutta nämä superautot ovat joku sinänsä.